Muista laittaa se pimppi piiloon. Istut sit Mikke nätisti siinä, että käy päälle. Okei, kerrotaanpa nyt vähän asioita ennen kuin mä nyt luen chattia hetken aikaa vähän vilkuille välillä. Mut mun alustahan aluksi perustui siihen, että mä vittuilin Mikkelle. Mä halusin saada psykopaattimurhaajan, joka haluaa mut hengiltä. Niin mä halusin vittuilla hänelle ja tuottaa mahdollisimman pahan mielen sekä paljastaa, että hän on naisten hakkaaja ja invalidimurhaaja. Koska hän on niin kovin puhunut, että hän on sitä sun tätä, mitä hän ei ole. Joten mä paljastin sen aspektin. Ja sitten mun tili räjähti ja mä huomasin, kuinka paljon kaikkea hyvää mä saan myös tehtyä näillä asioilla. Ja se on niinku hauska juttu, nämä salaliittoteoriat ja kaikki. Mulla on oma huumori, mä oon Elias. Mulla on oma huumorintaju. Tää on mun huumori. Mä vittuilun mun murhaa ja psykopaattiveljelle. Ja mä en halua antaa sille 30 000 ihmisen alustaa, missä se voi puhua omaa paskaansa. Koska psykopaatit kuitenkin osaa aika hyvin leikkiä ihmisten sanoilla, tunteilla, niin kuin ihmiset yleensä tietää. Joten kaikille tää huumori ei varmaan mene perille ja joitain vituttaa. Joten kaikki Reddit, salaliittoteoria ihmiset, niin en tiedä tuleeko teille paha mieli vai hyvä mieli vai mikä homma. Mut pointti ei kumminkin pysyy niinku samana, eli mä vastailen tässä näin kysymyksiin. Ja täällä on yhtä paljon selkärankaa kuin Mikkellä, niin se menee aika lailla hyvin. Se näyttää vieressä peukkua ja on hyvin mielin mukana. Ja muutenkaan Mikke ei suostu mua näkemään. Ja jos te haluatte, niin mä voin kyllä lukea, kun mä oon koittanut häntä nähdä, pyytää tapaamista tai edes puhelinsoittoa. Tai mä voin valitettavasti näyttää sitä viestiä, mä voin lukea sen teille ääneen. Nyt mä kerkeen vähän lukea kommentteja. Miedättekö täällä? Kyllä tää mun mielestä aika hyvä vitsiä. Siis kuinka monella teillä muilla on munaa lähteä tekemään tämmöistä omalla naamalla? Miettikää kuinka brutaali se murha on ollut, minkä mun veli on tehnyt. Miettikää mitä se on puhunut musta, että mitä se haluaa tehdä mulle. Ja tässä mä istun omana itsenäni, omalla naamallani ja heitän tommoista vitun vitsiä siitä. Ja kuinka monella teistä on munaa siihen? Ja tää on se agenda, mitä mä ajan. Sun täytyy olla G tässä maailmassa, että sä pystyt selviämään. Äläkää pelätkö ketään. Kukaan täällä maailmassa ei saa luoda sulle semmoista skenaarioa, että sä et pysty tekemään tiettyjä asioita, että sä elät pelon kanssa. Mä elin monta vuotta elämästäni pelossa. Ja tässä mä nyt seison. Mä en enää pelkää. Että jos Mikke haluaa tulla murhaamaan, täällä mä olen. Mutta jos te haluatte, niin lähdetään niinku vetää stunttia hommaa. Ja muutenkin niinku tää koko somestuntti. Kaikkihan on somestunttia. Mutta kun mä luon alustaa, mikä tekee hyvää, niin jos te seuraatte mun kontenttia, niin te huomaatte, että mä yritän oikeasti tehdä asioita hyvin. Ja siellä monet nillittää, mitä nillittää, mutta lähtekää sitten vaan menee täältä. Et ehkä tää ei ole teidän juttu sitten. Mutta se mitä mä ajan takaa tämän mun omalla agendalla, niin se on vähän erilaista. Muut voi häpyä menee. Mutta niin kuin mä sanoin, että tää on yhtä hyvä kuin Mikke. Sillä on yhtä paljon selkärankaa, että en mä ainakaan anna arvostusta tommoselle invalidimurhaajalle sekä naisten hakkaajalle. En niinku pätkääkään. Enkä halua antaa sille ääntä monelle teholle ihmiselle. Nyt mä katson taas vähän kommentteja. Hyvä vittu, Mikke. Niin mustakin. Ja musta on ihan helvetin hyvä läppä. Siis mulla on ehkä vähän kierrohuumori, mutta se on minä. Ja mä sanoin Instagramissakin, että kun mä en oo mikään somepersona, mä oon Elias vaan, ja mä tuun aina oleen, niin mun mielestä oli aika hyvä juttu. Unfollatkaa ihmeessä. On hakenut huomioon. No siis ihan mitä sä haluat laittaa, sit onko sitä huomiohaku vai mitä se on. Mun mielestä mä luon aika siistin platformin, millä mä pystyn nauttaa asioita. Mut ihmeessä unfollatkaa pois, jos tää ei oo sitä kontenttia, mitä te haluatte nähdä. Se kiinnostaa joitakin se ei kiinnosta, se ei oo muut pois. Kun muistakaa se mun alunperäinen agenda. En mä oo mitään näyttökäyttöä, mä vaan lähdin vittuilemaan mun veljelle sosiaalisessa mielessä. Kun ymmärrättekö, kun mun veli vapautuu, niin se ihminen kävelee tuolla kadulla, niin kaikki tietää, että se on naisten hakkaaja, invalidimurhaaja, eikä sitä pidetä minään kovana jätkänä tuolla. Se on niinku tämän pointti. Se menee niin syvälle tää asia, että kaikki ei tule ymmärtää sitä, ja se on ihan fine mulle. Mä oon sujut sen asian kanssa. Mut se mitä kontenttia mä teen, niin mä teen sitä sillä lailla kun mä teen. Ja jos ei se miellytä, niin mene. Lue se viesti. Mä voin lukea sen viesti. Heität sä luuri.
Okei, tässä kun mä koitin saada Mikkeen yhteyttä, eli tää on tää hänen rakastajatar, joka oli vanginvartijana silloin Helsingin vankilassa. Ja koitin hänen kautta saada sitten yhteyden Mikkeen jotenkin, niin hän laittoi mulle tämmöisen viestin, kun mä ehdotin tapaamista. Hänellä oli nyt ainakin ensimmäisen tunnekuohun vallassa aika jyrkkä kanta tapaamiseenne, mikä oli mulle suuri pettymys, koska itse koin, että minulla oli hänelle valtavan hyviä uutisia kerrottavani, kuten se, että et kanna itse murhasta kaunaa ja olisit kiinnostunut keskustelemaan. Hänen tunnereaktionsa voimakkuus, ehkä syvän häpeän kohtaamisesta johtuva, tuli itsekin sen verran yllätyksenä, että jouduin hätäpäissäni sen verran muokkaamaan totuutta, että sanoin sinun ottaneen minun yhteyttä, koska meillä ei luultavasti olisi enää parisuhdetta, jos olisin paljastaneeni olleeni vieläpä se itse aloitteellinen osapuoli tälle kamalalle petokselle. Hän tosiaan koki raskaampana mahdollisena petoksena se, että menin tapaamaan sinua keskustelematta hänen kanssaan. Ja tää oli se, että hän ei suostu mua tapaa. Ja se, miten mä järjestäisin itse, jos mä järjestäisin tapaamisen, niin ei se todellakaan tulisi olemaan semmoinen, että mä annan hänelle äänen. Mä teen siitä äijästä jo kuuluisan, mutta kun se kuuluisuus hänelle perustuu siihen, että kaikki ymmärtää, kuinka looseri se ihminen oikeasti on. Ja mä veikkaan, että mä onnistuin siitä aika hyvin. Ja se on aika tuohtuneena, mutta se pelaa aika, se on kova manipuloimaan. Sillä on hyvä peli meneillään. Niin nyt me pelataan yhdessä tämmöistä vähän niinku peliä tässä. Et näin mä yritän itse vaan taistella oikeuden niinku vastaan jotenkin. Ja tää on se reitti, mikä on aika hyvin toiminut mun mielestä. Mut jos te haluatte, niin kuin mä sanoin, että mä vastaan kysymyksiin avoimesti, nyt tää menee vähän yli aiheen, mut vittu kun tulee kommentteja taas niin paljon, että mä kerkeen. Miten näitä kerkee lukemaan? Täällä on varmaan tullut paljon uusia kattojia, niin vielä recapina. Elikkä siis on tässä Mikke, mut se ei oo mun veli Mikke. Mut täällä on yhtä paljon selkärankaa kuin mun veljelleen on. Niin tää oli multa vitsi. Koska miksi helvetissä mä pyytäisin jotain likejä silleen, että mä saisin mun murhaa ja psykopaattiveljen kameran eteen puhumaan. Ties mitä sattuu. Onko Mikkestä kuvaa? Menkää googlaa Mikael Forsberg. Tuleeko Mikke? No ei tule. Ei. Tää oli siis, jos jollain nyt tuli paha mieli, niin tää oli vitsi multa ja vittuilu mun veljelle. Jos se nyt tullut vielä selkeäksi. Mua ei pelota vittuakaan mun veljen niin kun halu muut saada hengiltä. Ja tää on taas viesti sille. Tääkin tulee pyöriä internetissä, miten tulee pyörimään. Se on yksi ja sama mulle, mutta mun viesti menee perille ja se on mulle tärkein. Ei mua kiinnosta se, mitä te puhutte musta tai mitä te haluatte. Mä ajan sitä omaa agendaa ja mä koitan ajaa hyvää agendaa. Miltä Mikke näyttää? No, se on kalju. Menkää googlaamaan Mikael Forsberg. Vai pitäisikö sun manageri nopeasti googlaa Mikael Forsberg, niin näytetään katsojille. Mikke vapautuu 2030, se voi ensimmäisen kerran pyytää elinkautisena niin vapautta ja silloin päätetään. Mutta se on 5,5 vuoden jälkeen päässyt jo avotaloon, mikä on hyvin mielenkiintoista ja tämä naisvartija on ollut siinä avustamassa. Ja siellä on ollut myös tosi paljon korruptiota siellä itse vankilassa, minkä mä paljastin. Ja tää on myös teille niin vihaajille, että mitä vittua te olette tehneet viimeisen 13 päivän aikana. Mä oon paljastanut skandaaleja, mä oon paljastanut mun veli on oikeesti looseri murhaaja. Mä oon paljastanut tukikotisylin vääryydet, vittu mitä ne tekee lapsille. Mä oon rakentanut platformin ihmisille, kelle ei oo ääntä, ihmiset on uskaltanut tulee. Niin miettikää hetken aikaa ja kattokaa peiliin, että mitä te teette. Mä en jaksa keskittyä siihen vihaan, mua se ei kiinnosta niin paljon. Mä näytän sen kuvan mun broidista. Mä en tiedä kuinka hyvin se näkyykö se. Kaikki näkee. Ja sen takia tommonen vähän samantyyppinen paita kun Mikkellä oli oikeudenkäynnissä. Ja semmosenkin huomioon mä haluan vielä heittää, että Mikkehän halusi
ihan hirveästi huomioon, kun toi tapahtui. Se halusi mediahuomioon, se halusi olla kova jätkä. Siksi se puki Jussi-paidan päälle, koska mun isä oli ulkomaalainen, niin hän halusi tuoda niinku ilmi, että häntä on pahoin kaltoinpidelty ja tää on nyt taas joku maahanmuuttaja, joka on tehnyt pahaa jollekin ja bla bla bla. Niin se oli hyvin strateginen se koko homma. Ja siitä mä oon itse vetänyt sen johtopäätöksen, että hän on psykopaatti. Tulee niin paljon viestiä, että mä kerkeen lukee. Mikä skandaali juttu? Lukekaa alibi, mutta siis pieni recappi, eli siis vanginvartijaa painostettiin 4 tuntia allekirjoittamaan paperi. Ja tämä nainen kertoisi mulle tämän, niin mä nauhoitin sen itse keskustelun tietenkin, mutta se ei ole tietenkään mihinkään jaettu, koska se olisi laitonta. Ja siitä sitten ruvettiin purkaamaan ja mä tulin sen kautta niin kuin esille. Koska mun mielestä se on helvetin väärin, että mun veli, joka puukotti julmasti 61 kertaa mun isää, kun mun äiti katsoi vieressä. Ja seuraavassa podcastista kuulette lisää, että kuinka raaka se murha oikeasti oli. Niin se ei ole reilu mun mielestä, että se kävelee tuolla vapaalla. Ei tällä hetkellä onneksi, mutta hän pääsee viikossa lomille. Ja en tiedä miten, että onko siinä ollut, että hän on puhunut muiden asioita. Ja sitten tämä naisvartija on auttanut siitä. Naisvartija ei ole enää töissä siellä. Mikke on tässä, eikö te näe? Siinä lukee ylhäällä Mikke ja sitten tuossa lukee Pelkuri. Koska mun mielestä kaikki, ketkä hakkaa naisia ja tappaa invaliidin, joka on puolesti jossain kohtaa. Et terkut sinne Keravan avovankilaan. Motiivi murhaan. No hyvin vaikea sanoa, että mä veikkaan, että se on semmoinen patoutunut viha, mikä on sieltä nuorusta lähtenyt. Meillähän on eri isät, niin hänen on Ruotsista, mun äiti muutti karkuun, koska hän oli niin väkivaltainen. Mä veikkaan, että siinä on ollut vähän semmoista pitkää katkeroimusta ja se on hyvin vaikea lähteä sanoa toisen ihmisen puolesta. Tämä on ehkä semmoinen asia, mikä avautuu paremmin sit seuraavassa podcastissa. Ja seuraavaa podcastia esimerkiksi mä vien kaikki pöytäkirjat ja kaikki, niin se on, ja niin kuin mä oon sanonut monelle, tänne saa aina tulla hyvin mielin, jos te haluatte lukea pöytäkirjoja tai ihan mitä vaan, mä vastaan kaikkea ihan mielellään rehellisesti. Veljes mainilla ratsasta. Onko tää mun veljen maine, millä mä tällä hetkellä ratsastan? Mun veli ei oo tätä kuitenkaan luonut. Sanotaan, että kuitenkin mun kontentti tällä hetkellä, mitä se on, niin se on aivan täysin jotain muuta. Ja mun mielestä nämä asiat pitää ottaa ilmi. Se, että me ihmiset tarvitaan se voima, koska tuo elää moni ihminen pelossa. Ja sen ei pitäisi mennä niin mä koitan jakaa tätä mun omaa voimaani. Mulla on ihan helvetin sairas elämä takana. Mulla on tapahtunut vaikka mitä. Mä oon ollut todella syvissä vesissä ja mä pärjään aika hyvin nykyään. Niin mä haluan jakaa tätä mun omaa tietoisuutta ehkä ja voimaa muille. Se on se agenda. Ei oo saanut kuolla tai jotain tappeluita sillä on, mutta se on häädetty osastoilta pois sun muuta. Oliko se minkä takia sun isä oli invaliidi? Sillä oli monta hoitovirhettä tehty jalkaan, niin sen koko jalka luudutettiin, se joutuisi rollaattorin kanssa liikkumaan. Mun on tosi vaikea nähdä Norttison kommentteja, kun menee niin nopeasti ohi. Onko Mikke vapaana? No käytännössä joo, käytännössä ei. Se ei pystyy, jos hän haluaa, hän voi leikkaa nilkkapantaansa koska vaan pois ja tulla mun luokse. Mun osoitetta ei ole vaikea löytää. Ja jos hän haluaa tulla mut murhaamaan, niin minkä mä sille maan? Joo, on Barbara. Mun mielestä se kuvaa hyvin Mikkeä. Ei oo selkärankaa, eikä se kyllä uhaks mullekaan, eiks niin? Joo, ei mua haittaa, jos teillä livessä on jotain siis. Kun mun nimenomaan, joo se orkki saa olla täällä livessä ja puhua.